No niin, eli rahkavoitaikina on nyt jääkaapissa ja tähän pinaattifetapiirakkaan, niin tällä kertaa nämä ei ole laktoosittomia nämä kaikki ainekset. Tässä on 2 tämmöistä Lidlin salaattijuustoa. 250 grammaa on kappale, eli katsotaan tuleeko nämä kaikki siihen. Sitten tässä on hienonnettua pinaattia. Tosi edullista oli. Tämä oli noin 50 senttiä tämä yksi pussi. Niin tähän tulee siis 2 näitä 150 gramman pinaattipussia. Sitten tulee 3 valkosipulin kynttä hienonnettua, 3 kananmunaa. Sitten yleensä olen laittanut 2 kermaviiliä, mutta mulla on 1 kermaviili ja sitten mulla on turkkilaista jogurttia, niin mä laitan sitten toisen ton tämmöisen kermaviilipurkillisen. Tässä on 2 desiä tässä purkissa 200 grammaa, niin 200 grammaa laitan sitten tätä turkkilaista jogurttia sinne ja suolaa ja pippuria. Ja vielä juustoraastetta tulee sitten päälle. Semmonen tehdään. Joo, eli kaikki sekoitetaan kulhoon. Nämä pinaatit ja kermaviili, mausteet, kananmunat. Pilkon ton juuston, tämän fetajuuston ja niin päin pois. Lähdetään tekemään. No niin, eli aloitetaan sillä, että rikotaan tänne kulhoon niin 3 kananmunaa. Noin. Ja rikotaan rikki. Hyvä. Sitten laitetaan sinne kermaviili. Eli 200 grammaa kermaviiliä. Ja laitetaan tästä turkkilaisesta jogurtista niin 200 grammaa, niin otetaan tästä, mä nyt mittaan tähän kermaviilipurkkiin sen verran. Oho. Tää on hyvä tää turkkilainen jogurtti, niin aamulla marjojen kanssa syödä, niin sitä jää vielä vähäsen. Noin, eli laitetaan tämä tänne. Noin. Eli siellä on nyt 400 grammaa yhteensä. Sitten laitetaan, tämä on siis ollut pakastepinaattia ja tämä on siis hienonnettua pinaattia paloina. Ne oli semmosia paloja, mutta kun tämä on nyt sulanut yön yli mulla jääkaapissa, niin tämä on tämmöistä jauhettua. Niin mä laitan tämän tänne. En oo valuttanut nesteitä pois. Eli laitetaan ihan sinne kaikki pussista. Noin. Ja vielä toinen. Tämä maksoi joku 49 senttiä tämä yksi pussi, niin ajattelin, että käytän sen nyt tähän.
Noin. Eli siellä on nyt 2 pussia hienonnettua pinaattia, 300 grammaa yhteensä. Aivan ihana väri tuli. Ai että. Näin. Sitten tässä on 3 valkosipulin kynttä, niin mä puristan ne kynnet tänne. Nämä on kuorittu nyt valmiiksi, kuorin ne. Noin. Sitten laitetaan sinne pikkusen mustapippuria. 1/3 teelusikallista. Ja ihan vähän suolaa. Noin. Ihan hyppysellinen, kun tuossa salaattijuustossa on suola. Aivan ihana väri. Näin. Sitten pilkotaan toi feta. Joo, eli tässä on kreikkalaistyylistä fetajuustoa. Tässä yhdessä on 250 grammaa. Halutetaan täältä vähän nestettä pois. Noin. Pilkotaan se kuutioiksi. Tästä tämmöisiä ensin vajaan sentin paloja noin. Ja sitten laitetaan 2 päällekkäin ja puoliksi. Ja tuosta saadaan mukavia kuutioita. Maistetaan. On hyvä. 2 päällekkäin. Siinä oli 250 grammaa. Otetaan tästä vielä puolet. Katsotaan sitten lisätäänkö lopuksi, mutta eli 125 grammaa on nyt tässä, eli yhteensä 375 olisi. Mä oon tehnyt joskus niistä purkkikuutioista ja niissä on ollut semmoinen 150 grammaa yhdessä ja mä oon laittanut 2, eli 300 grammaa. Laitetaan nyt nää. Katsotaan, tarviiko laittaa kaikkia. Sen näkee sitten. Loput laitetaan sitten
salaattiin. Kyllä ne syötyä tulee. Mä tykkään todella paljon syödä myös sitä kreikkalaista pastasalaattia, johon tulee siis pastaa ja fetajuustoa ja oliivia ja niin päin pois. Siitäkin löytyy ohje. No niin, eiköhän tuolle riitä. Sitten laitetaan täyte pohjan päälle. Sitten kaulitaan tää leivinpaperille. Tää on ollut jääkaapissa sen aikaa, kun mä tein ton täytteen. Nyt tää on hyvä kaulita. Tämä taikina on kyllä tosi hyvä ja itse asiassa maistuukin hyvältä. Tämä leivinpaperi on just sopivan kokoinen tuohon mun peltiin. Eli jos mä kaulitsen tän tällainen tänne reunoille asti, niin silloin siihen jää myös reunaa vähän siihen piirakkaan. Ja sitä voi myös sormilla sitten vielä tuolla painella. No niin. Nyt alkaa olemaan leivinpaperin mittainen. Ja tosiaan mulla on uusi uuni. Ja mä laitan sen nyt tämmöiselle korkeammalle pellille. Tämän pellin mitta on täältä alhaalta niin 30 × 36. Ja se nousee mukavasti tonne. Niin tästä saa kivasti sitten semmoinen 30 palaa noita. Elikkä siirretäänpä sitten pellille. Tuosta nykästää. Noin. Helppo homma. Sitten painellaan tollain vielä noita reunoja. Vähän siistitään ja paikataan. Näin mä teen. Tää on ihan kätevä näin. Tuolta vähän pois ja ei tarvii olla ihan noin korkeat reunat, ne laitetaan tänne. Noin. Tähän se on. Näin. Sitten laitetaan fetajuustoa siihen. Eli tässä on nyt sitä fetajuustoa, niin ripotellaan tänne pohjalle. Ja mä jätän osan tohon, kun mä oon laittanut ton
kermaviilitäyte munaseoksen tähän näin, niin mä tuottelen vielä vähän tuohon päälle. Mä luulen, että tämä määrä riittää aivan hyvin. Että on sillain tasaisesti. Tulee joka piirakka palaan. Eli tässä nyt on yhteensä 375 grammaa fetajuustoa. Se saa olla näin. Sitten laitetaan tähän tämä täyte, missä oli kananmunaa, kermaviiliä, turkkilaista jogurttia ja 2 pussia pinaattia, pakastepinaattia. Pidetään tuolla. Ihanan väristä. Pitäisikin tehdä pinaattikeittoa. Mä nyt käytin pakastepinaattia, kun se on kätevä tässä hommassa. Näin. Sitten vähän tasoitellaan. Vähän tonne joka nurkkaa. Ai että. Tässä vähän. Näin onnistuu parhaiten. Nyt mä mietin, että no laitan mä lisää. Laitetaan sinne ainakin vähän vielä tähän näin päälle, kun ei se ole kiva, jos siellä on liikaa. Näin. Joo, tuo määrä saa riittää. Vähän se jäi yli siitä. Olisiko mennyt 350 grammaa tähän nyt sitten feta. Ja sitten laitetaan vielä vähän juustoraastetta, niin se ihanasti sulaa tuohon päälle. Mulla on tässä tämmöistä Emmental-juustoraastetta. Niin sitähän me laitetaan tähän päälle vielä, niin siitä tulee ihanaa väriä. Ja joskus mä oon laittanut tosiaan niin yhden ruokakermapurkin vielä noiden kermaviilien lisäksi, mutta nyt kun tää oli niin nestemäinen tämä pinaatti, niin en laittanut sitä kermaa. Näin. Ihanan tuoksusta muuten tää K-menu Emmental-juustoraaste. Tää on hyvä. Se olisi nyt valmis. Ei muuta kuin uuniin. 200 astetta ja 30-40 minuuttia. Varmaan 40 minuuttia menee. Uuni alimmaiselle tasolle. No joo, kun toi on nyt taas tommonen korkea pelti, niin kuin näkyy, niin toi pohja menee tosi tonne ihan alimmaiselle, niin kuin, mihin pitäisi laittaa alimmainen pelti, niin se on nyt tuolla lailla. Eli se saa siellä olla nyt
200 asteessa uunin alatasolla 30-40 minuuttia. Luulen, että menee 40 minuuttia. No niin. 35 minuuttia oli uunissa. Se oli siellä alatasolla niin 30 minuuttia ja sitten mä nostin sen tuon vähän niin kuin keskitason yläpuolelle, että toi pinta saa väriä. Niin 35 minuuttia. Tämä on kypsää. Pohja näyttää hyvältä. Se saa siinä nyt jäähtyä. Hyvä on. Nam.